tänään 3-2 voitto Severstaalista ja tavallaan ihan hyvä alku turnaukselle. Millainen matsi sun mielestä oli tänään jäällä? No ihan hyvä oli. Eka erä oli vähän sekavaa, että ei oikein saatu hyvää lähtöä siihen, mutta sitten eka erä loppuun parani ja siitä lähti rullaamaan hyvin ja saatiin pari maalia siihen ja pidettiin tänään johtoasema hyvin. Mitä siinä käytiin eka erän jälkeen läpi? Oliko mitään ihmeellistä, mitä piti korjata? Vähän sitä huolellisuutta ja liikutaan kiekon kanssa enemmän, niin päästä vastaan iholle, että pysytään liikkeessä, niin siitä kautta tulee paikkoja. No mitäs tänään Mäksä ja Talan kanssa siinä sentterinä? Teidän ketjun peli kuitenkin rullasi ihan hyvin. Joo, tänään meni ihan hyvin. Että siinä me ollaan kaikki luisteluvoimaisia äijiä ja tänään tuli tilanteita siitäkin, kun kiekko meni päätyyn ja äijät meni karvaan ja sitä kautta saatiin pari maalipaikkaa. Niin se oli ihan selvä maalipaikka, et varmaan edes miettineet, mitä tässä pitää tehdä. Ei, sieltä tuli niin hyvä syöttö, että oli pakko vaan ampua jonnekin sinne. Ja maistuu varmaan hyvältä saada heti treenikaudella jo maalihana tauki. Joo, on se ihan. Ainahan se on kiva tehdä maali. Millaisella fiiliksellä itse olet lähes tähän kauteen? Kuitenkin viime kaudella jo muutama KHL-peli ja tietysti hieno kauden päätös Mikkelissä. No, odotukset on kyllä kovemmat kuin viime kaudella. Pyrin saamaan täällä enemmän pelejä ja nyt tässä on, niin ei ota muuta kuin pistää parasta pöytä. Millaisia juttuja sä haluat vielä lisää kehittää tuossa omassa tekemisessä? No kyllä se nyt vielä aika kokonaisvaltaiseksi menee toi, että ihan joka puolella sitä löytyy kehitettävää. Voimapuolella sitä varmaan eniten on. No pitää tietysti kysyä, Broidi on matkalla Etelä-Koreaan, saat täällä, miten te nyt tuutte toimeen ilman toisiaan? Ihan hyvin me tullaan, me ollaan tasottu erikseen. Tähän on nyt totuttu. Kiitti Miro ja ei muuta kuin tsemppiä lopputurnaukseen. Kiitos.